Elokuista lauantai-iltaa, hyvää päivää taas. Valmetti alkaa nyt olla niinku jännän äärellä. Eilen edespäivänä mä ne työntötankot vuokkasin, lyhentelin, mitkä oli aiemmin videon näkyvillä. Eilen kasasin kannen, venttiilikoneiston kristin kannen, säätelin venttiilit. Tänäänpä sitten koon tätä loppua tähän. Jäähdyttäjä, putket, kiertokumittari, kytkentä, turbopaikoilleen. Ennakko hiukan rukkasi vielä aikaisemmalle, kun se oli se 24, mutta mä pistisin kuitenkin sitten sen noin 26 astetta. Sähän ei toi ennakko, sä et onnistu muuten, kun suutin putki irti. Moottoripyörittämä kattoo, että koska polttoainepinta heilahtaa tuolla, ja sitten kattoo tuolta reiästä, missä ajoitusmerkit näyttää. Mutta tämä nyt on niinku silleen koottuna, kasattuna, täyteen valmiuteen lämmityskäyttöön varten. Ei ole vielä tullut avaimessa käännettyä, et ei niinku mitään haju, miten tämä pörähtää. Pörähtää nyt sitten tästä näin, että suutin putkiin joutui hiukan tuossa tietysti kanssa taivuttelemaan, kun pumpuasento muuttui sen tähden, kun mä tuolta jakopäässä sen yhden pykälän siirsin rataasta eri asentoon. Mutta sehän nyt niin kuin olisi ajatuksen lähinnä tehdä tälle nyt tämä ensi käynnistys ja käyttää se lämpimäksi, että saatoin kannen jälkikiristyksen tehdä sitten vaikka huomenna, kun kello nyt on jo ruppee lähentelemään tai jotain, mitä se nyt on hetkone 25 vai 7,5 tunti käyttää, niin sehän on jo 7, ja turpo tarvitsee tuosta irrottaa, eihän tuonne kannenpultteihin kaikkiin pääse kunnolla käsiksi. Jotain tästä ainakin toi putki tarvitsee ottaa irti, että pääsee luonikkaammin tuonne kannenpultteihin ja sitten momenttiavaimella kiinni. Niin ottaa omaan aikansa se, että antaa tuon jäähtyä, että saa siitä tosiaan tuon turpon nykästyä irti. Ja noita putkia, paine, paluletku irti, turpo pois sun muuta, niin nyt voitais koittaa tää käymään tästä niin, että tos toi kummitulppa, mutta tosiaan nyt on toi kierron mittarikin tänne kytketty. Näyttää nollaa niinku pitäiskin. Pitäiskö tos varoiksi sammutin päällä hiukan pyöräyttää. Ainakaan pelkää tarvitse pyöritellä mitään merkitystä kuuluu. No, nyt pärähtää sitten. Kytkin polkimen toi Samu katkasi ja kyllä vähän riso välillä.
terävämpi. Se johtuu ihan ennakonmuutoksesta. Mittarit on paneeli irti, että onko se joku johto helpannut, että pitää kurkata se sitten vielä. No, noita on pikkujuttuja, kun mulla on äsken tää paneeli tässä tosiaan auki, että jos sieltä on joku piuha hypännyt irti. Huomenna sitten kannen jälkikiristysten jälkeen, venttiilisäätön jälkeen, niin mahdollisesti koeajoon. Palailemme.